Konnichiwa! Juuri saamamme tiedon mukaan Pauli Nevala on voittanut keihäänheiton kultaa Tokion olympialaisissa. Harmi vaan, että postileiman mukaan tämä on tapahtunut vuonna 1964, siis 57 vuotta sitten. Mutta yhtä kaikki tultiin kisojen kunniaksi tähän 9 kultamitalin Paavo Nurmen patsaalle. Moni sanoo vieläkin Suomessa, että viimeiset kunnon olympialaiset pidettiin täällä Helsingissä, mutta nyt ovat siis Tokiossa alkamassa kaikkien aikojen olympiakisat. Kaikkien aikojen siinä mielessä, että ensimmäistä kertaa olympiakisojen historiassa kilpailupaikoille ei päästä lainkaan yleisöä. Niin, paitsi tietysti urheiluministeri Antti Kurvinen. Saamme siis vapaasti valitsemamme edustajan välityksellä nauttia olympialaisten kisatapahtumista myös ihan pääkatsomossa ja pääkatsomoissa. Sinänsä koronaturvallinen ratkaisu tietysti Kurvisenkin kannalta, nimittäin yleensä urheiluministereille on käynyt huonosti vasta afterski-tilaisuuksissa, joita toivon mukaan koronan vuoksi ei nyt järjestetä. Suurin suomalainen kultamitalitoivo lienee Tuomas Sammelvuo, nyt tämän Venäjän lentopallomaajoukkueen päävalmentaja. Täällä kotisuomessa ravintoloiden koronarajoitukset kiristyvät lauantaina muutamassa Etelä-Suomen maakunnassa lähinnä siksi, että parikymppiset eivät millään malta pysytellä poissa baareista. No nyt kun palomerkki pannaan puolilta yön tulevaksi ja paikat kiinni yhdeltä, niin se tarkoittaa sitä, että käytännössä yökerhot eivät juuri voi olla auki. Tähän olisi tietysti ollut luovempiakin ratkaisuja tarjolla, esimerkiksi 24 vuoden ikäraja yökerhoihin. Ja mihin hallitukselta ovat unohtuneet viime vuonna hyväksi koetut konstit? Nimittäin yli vuosi sitten hallitus antoi toimintaohjeen, jolla 70 vuotta täyttäneet velvoitettiin pysyttäytymään karanteenia vastaavissa olosuhteissa. Ja nyt kun korona leviää käytännössä 15-24-vuotiaissa, niin miksi tuota konstia ei voisi edes harkita tälläkin kertaa? Kulttuuria. Cannesin elokuvajuhlilla Grand Prix-palkinnon voittanut elokuva Hytti numero 6 on saamassa jatkoa. Jatko-osan nimeksi tulee Huone 105. Saavu sinne siis ja pääosaan kaavaillaan itseään Lisa Sorajaa. Nyt kun levymokuli Richard Branson ja nettikirjakauppias Jeff Bezos käväisivät avaruudessa, niin Tampereen suunnalla jännitetään jo kovasti, milloin levymokuli Epe Heleniuksen raketti nousee Pirkkalasta. Vai ehtiikö komisaario Palmu, antikvariaattikauppias Hannu Peltonen sittenkin ensin? Jaakon päivä tulee, mutta lopettakaa nyt hyvät ihmiset ne puheet siitä kylmästä kivestä. Tuo sanonta syntyi Juliaanisen kalenterin aikana ja siitä luovuttiin täällä Ruotsissa jo 1753. Ja nykyisessä kalenterissa Jaakon päivää vastaa 5. elokuuta, eli säästäkäämme sananlaskut ja vitsaukset siihen, kun salme paiskaa kylmän kiven. Pysykää turvassa.